Korpi Forest ja taukotorstai tästä tervehdys taas. Tota, sellaisia ajatuksia tänään on tässä niin kuin miettinyt, kuin tunteet ja tauotus ja palautuminen. Eli tässä on niin kuin, ää, lähipäivänä varmaan moni, moni päässyt tota, ää, katsomaan ja kuulemaan ja, ja, ja näkemään keskustelua, kun on nämä olympialaiset ja siellä paljon näistä tunteen purkauksista ja tämmöisistä näin, niin, tota, ää, Mun mielestä on yksi tärkeä oleellinen asia, että me ollaan kokonaisvaltaisia olentoja ja tunteet on yksi, yksi iso osa meitä. Eli, eli tunteet kuuluu niin urheiluun kuin, mutta myös työpaikalle. Ja se on ehkä sitten semmoinen asteen verran pidempi keskustelu. Mutta et, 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 sen pointtiin on se, että et, et... mä uskaltaisin väittää, että jokainen meistä kokee erilaisia tunteen purkauksia sekä ää, tota, ää, niin kuin positiivisia että negatiivisia niin kuin työ, työssä työpäivän aikana ja tälleen näin. Niin, ja, ja, mitä ää, tavallaan niin kuin syvempiä tai voimakkaampia ne tunteet on, niin, niin sen ää, vaikeampi sieltä on ehkä sitten niin kuin palautua siihen takaisin siihen niin kuin rationaaliseen niin kuin ajatteluun joka sitten tietysti on niinku ehkä niinku myös hyväksi sille työlle. Ei, ei sitäkö, ettei ei tunteet saisi olla, mutta et niistä, niiden, niiden tunteiden vallan aikana ei välttämättä ole hyvä, hyvä ehkä tehdä mitään isoja johtopäätöksiä tai laittaa jotain meille menemään tai tälleen näin. Ni, ni, äh, sellainen ehkä niinku ajatus, että, että kun sä... Äh, Sulle tulee tämmöinen niin vähän vahvempi ehkä niin kuin, uh, tai voimakkaampi tunteen purkaus tai tämmöinen näin, tai tunnetila, niin ota sen jälkeen uh, pieni tauko itsellesi, jotta sä saat niin laskettua uh, sen, sen uh, ja saat sen niin järjen ajatuksen mukaan sinne, sinne tekemiseen taas. Se ei välttämättä vaadi paljon, mutta ehkä niin kuin, uh, just sen verran, että, että, että uh, sun on niin helpompi jatkaa eikä tule mitään. Niin kuin, ylilyöntejä tai tämmöisiä näisen kanssa. Eli, eli ä, tauot ja tunteet myös kuluvat yhteen. Tällaisia ajatuksia tällä kertaa Corp Forest ja Tauko Torstai kiittää tästä. Moikka!